Terve kaikille! Tänään viettä neille. Heidi viettää nimi päivää tänään. Ja tiedätkö, mikä päivä tänään on? Arvaa. Alkaa U-kirjaimella. Uni. Keon päivä on tänään. Luetaan siihen kuuluva juttu. Kyllä. Unikeon päivä tosiaan, jota vietetään tänään 27. heinäkuuta. Joo. No niin. Aloitetaan. Tämä. Wikipedia. Uni. Keon päivä. Kristillinen merkkipäivä. Tämä artikkeli käsittelee unikeon päivää. Yleensä unikeon päivänä järjestävää tapahtumaa Naantalissa käsittelee artikkeli unikeon päivä Naantali. No niin. Aloitetaan. Uni, keon, päivä. Monissa maissa nimeltään 7 nukkujan päivä on vanha kristillinen merkkipäivä, jolla muistettiin Evesoksen 7 unikekoa. Legendan mukaan nuorukaiset pakenivat 200-luvulla kristittyjä vainonutta keisari Dexiusta luolaan ja heräsivät vasta 200 vuotta myöhemmin. Unikeon päivä on muun muassa Saksassa, Tanskassa, Englannissa ja Virossa 27. kesäkuuta. Sen sijaan Suomessa, Ruotsissa ja Norjassa se on kuukautta myöhemmin, eli 27. heinäkuuta. Nimi. Monissa kielissä unikeon päivää nimitetään 7 nukkujan päiväksi. Evesolaisten marttyyrien mukaan. Englanniksi unikeon päivä on 7 Selbers Day saksaksi. Siedemen. En tiedä. Ja ruotsiksi Susovardengen tai Susoversdag. Myös suomeksi päivää nimitettiin ensin kalentereissa 7, mutta 1700-luvun kuluessa vakiintui kalentereissa suomen kielinen merkintä 7 unikekoa ensimmäisen kerran. Suomeksi nimi unikeon päivä on merkitty almanakkoihin vuonna 1929. Sanan alkuperä viittaa todennäköisesti siihen
että kekoon mahtuu paljon aamuunta. Unikeko onkin talossa aina se, joka nukkuu kyseisenä päivänä pisimpään. Legenda seitsemästä unikeosta on myös antanut nimen pienelle jyrsijämäiselle nisäkkäälle unikeolle, joka on esimerkiksi saksaksi. Unikeko eläin viettää talviunessa 7 kuukautta vuodesta ja nukkuu muulloinkin noin 20 tuntia vuorokaudessa. Unikeon päivä Suomessa. Unikeon päivä on ollut Hemminki Maskulaisen virsikirjan kalenterissa vuodelta 1652, mutta päivää lienee Suomessa vietetty jo keskiajalla. Aikoinaan se oli Suomessakin kesäkuun lopulla, mutta siirrettiin 1720-luvulla nykyiselle päivälleen. Tunnetuin perinne on Naantalissa vietettävä Naantalin unikeon päivä, jossa valitaan valtakunnan virallinen unikeko. Naantalissa tapahtuman juuret ulottuvat 1880-luvulle ja nykyisessä muodossaan, jossa valitaan vuosittain unikeko. Se on ollut vuodesta 1959 lähtien. Viime vuosina myös muissakin kaupungeissa on alettu valita vuoden unikekoja. Salossa on valittu Salon vuoden unikeko vuodesta 1983 ja Heinolassa vuodesta 1995 alkaen. Legenda seitsemästä nukkujasta. Joo. Legenda, joka kertoo 7 miehen pitkästä unesta, on kristillistä marttyyrihistoriaa, ja siitä on useita versioita. Luola, jossa miesten kerrotaan nukkuneen, en edelleen nähtävissä Eveksoksessa keisari Diuksen aikana 249-251 vainottiin Eveksoksen kaupungissa kristittyä, kun keisari vieraili Eveksoksessa, kaikkien tuli uhrata paikallisessa temppelissä, jos kristityt kieltäytyivät, heidät piti surmata. Niin kivuliaasti kuin mahdollista. 7 kristittyä miestä piiloutui kallion luolaan, kun keisari sai kuulla tästä. Hän alkoi etsiä karkulaisia. Luola suljetaan. Hurskaat miehet olivat käyneet nukkumaan, kun keisari löysi luola ja Jumala varjeli, että he saivat nukkua rauhassa.
Theseus päätti kuitenkin surmata miehen sulkemalla heidät luolaan. Ja Eveson asukkaat olivat varmoja, että he kokivat sitten marttyyri kuoleman. Kului aikaa ja tapahtuma vaipui unohduksiin. Kun Theodosius tuli keisariksi, kristin uskon asema muuttui. Hänen hallituskaudellaan 379-395 kristittyjä suosittiin ja ei-kristittyjä pakanoita vainottiin. Theodosius päätti rakentaa tallin luolan lähistölle. Rakennustyön aikana luola paljastui. Siellä nukkuvat miehet heräsivät ja yksi heistä lähti ostamaan ruokaa kaupungista. Kun hän näki kaupungissa ristejä ja ihmiset puhuivat Jeesuksesta ja Jumalasta, hän hämmästyi. Kukaan kaupunkilainen ei ymmärtänyt, kuka tämä vieras mies oli. Lopulta keisari sai kuulla tästä. Ja hän tuli itse luolalle tapaamaan unesta heränneitä miehiä. Kaikki ymmärsivät, että oli tapahtunut ihme. Uskomukset. Unikeon päivään liittyy uskomus, että jos aamulla nukkuu pitkään, niin nukuttaa koko vuoden. Myös se, joka viimeksi jää aamulla vuoteeseen, on talon unikeko ja laiskin koko vuoden. Lisäksi päivällä torkkuminen saattoi uskomusten mukaan ennustaa unista tulevaisuutta. Marttyyrien lukumäärään pohjautuva numero 7 on myös keskeinen monissa uskomuksissa. Jos unikeon päivänä sataa 7 viikkoa yhtä perää velkkua semmoinen sää kuin on syys overin päivänä. Semmoinen on 7 viikkoa siitä eteenpäin. Pohjois-Norja. Jos uni kekona nukkuu päivällä, esimerkiksi heinän teossa, niin nukkuu 7 vuotta vanaja. 7 unikekoa nukkumassa luolassa. Venäläinen ikoni. Katsokaa. Kyllä. Siinä se on. Kyllä. Lähteet. Oja Heikki. Aikakirja. Helsinki. Helsingin yliopiston almanakkatoimisto. Lissu Kaivo Lehto. Sataako tänään? Nukuttaako unikeon päivänä vietosta ja taustasta? Yliopiston almanakkatoimisto. Joo. Lissu, Kaivolehto, sataako tänään? Kuka mereen maanantaina? Naantalin unikeot. Salon unikeot. Salon Iltatori, Suvisalo. Heinolassa 25 unikeko. He heitetään aamuiseen ja julkiseen kylpyyn. Katarina Harrison Lidberg. Lissu, Kaivolehto, sataako tänään? Joo, aiheesta muualla. Ylen elävä arkisto unikeot. Naantalin auringon alla. Reijo Valta herää unikeko pois työpöydältä. Joo, kyllä. No niin, tosiaan siinä oli unikeon päivä. Ja nyt tähän vielä palaan, että tänään päätämme lähteä Sirkus Valentinoon.
Ja unikeko on myös pieni nisäkäs. Ja kiitos tästä juttutuokiosta. Ja nyt pitemmittä puheitta. Eiköhän aloiteta tämä kappaleella Smurfit unikeko. Kyllä. Oletteko valmiina? Minä ainakin. Kyllä. Siitä ei otta keita. Kyllä. Ei muuta kuin nähdään lauantaina 31. heinäkuuta, jolloin käydään vähän heinäkuu läpi. Joo. Kiitos ja hei hei! Kyllä. Hei hei ja hyvää päivää tiistaille tänään. Sinun kanssa on hyvä jutella näistä maailman asioista. Kyllä. Pannaan vähän tota kappale pyörimään tästä ja nautitaan Unikeon päivästä. Tänään on tosiaan Unikeon päivä. Hei hei! Nyt vaan nyt ryhmää maksaa liikaa. Gigantista löydät aina edulliset hinnat sekä vaihtuvat viikkotarjoukset. Tervetuloa ostoksille. Mä väärästuttiin ihastuin. Sen viestityksen väärin kailuin. Luulin, et vihellyksen sain. Mut tuli keikka kuorsas vain. Mä väärästuttiin ihastuin. Sen viestityksen väärin kailuin. Luulin, et vihellyksen sain. Mut tuli keikka kuorsas vain. Nukku. Toisimassa, onko se jälleen niin kuin tälleen nukkumassa? Toisimassa.
ja kelloka ei oo soinu. Kello ei oo itseäsi päällä vielä. Ei oo itseäsi kelloka, että tuutte siihen mikä nyt ihmeis nukkuu sitä. Minä mikä uniketko, minä mitään. Ei pitää ottakaa nyt ihmeessä nyt yhden nukkua.